Oletko kyllästynyt, kun nukut huonosti sohvalla? Sohvallahan on perseestä nukkua. Oletko kyllästynyt? Voisit ostaa uuden Super Extreme Blast räjäytyssängyn. Siinä on moottori, jotenka se hieroo niin kova, että selkäsi on kohta verillä. Siinä on ihana nukkua. No, annamme hänen nukkua, annetaan hänelle rauhoittava piikki. Noin, nyt hän nukkuu siinä. Ja nyt katsotaan huomenna, että mitä tapahtuu. Eikö niin, että se on tutkitusti turvallinen? Ja nyt otan ruumiin pois. Ei se vielä ole kuollut. Anteeksi, No niin, kohta... No niin, jo taas täällä. No niin, sitten voidaan herättää hänet herätyspiikillä. Okei, tule vain pois siitä. Oliko mukavampi nukkua siinä? Ei ollut. Vittu. Mistä moottori täysillä, niin se hieroo kunnolla. Asia.